Kiitos oma-aloitteisuudesta kaikki melo. Eli Kelhän koskia ykkösluokka. Ja seis! Jos olisin saanut päättää tämän luokituksen, niin olisin laittanut tämän Nivaksi, en Koskeksi. Tämä on hieman pieni. Mutta kiva tämmönen loppuliuku tässä. Kaikki melo! Silloin kun me tilattiin tätä Kitkajokea ja toimittivat väärässä järjestyksellä Koskessa. Joo, asennusmoka. Eikä mitään hyvitystä. Se on aina. Joo, ei ajeta tukkia pahviin. Me jätään tästä oikein kunnolla sisäkurviin. Virtahan haluaisi painaa aina ulkokurviin, niin me nyt koitetaan mahdollisimman sisäkurvista päästä. Ja seis, kiitos! Oho, mennään Melajäähän matkasta. Iso kiitos koko miehistölle. Erittäin hienosti melottu. Hyvä. Kipparille. Pysyttiin rantojen välissä ja tämähän on tiimityöskentelyä, eli te ette pääse täältä ilman minua ja minä en pääse täältä ilman teitä. Eli tarvitsemme molemmat toisemme tässä. Ja hienosti meni. Älä tähän.